Heipä hei! Nyt koittaa se hetki, mitä minä olen odottanut pitkän aikaa. Mä saan lopultakin tähän valoon. LEDin. Se on tässä. Se on vaan se, että kun tää nyt tuli, niin mä olisin halunnut 3300 Kelvinin, eli sen olisi pitänyt olla vähän kirkkaampi, mut tää on sitten kuitenkin puhdas valkoinen, kun sitä 3300 ei oo, eli niin sanottu foodia, ruokavaloa, niin tää saattaa olla semmonen hyvä väri kuitenkin tälle, että tää on 3000, ja sit kun siinä sanotaan puhdas valkoinen, tää ei oo kirkas vaan puhdas, ja 1800 lumenia, niin luulisin, että tää on ihan okei sinänsä, että liha näyttää lihalta ja näin poispäin, mut tosiaan joo, se nyt jää vähän siitä vajaaksi siitä, mitä mä hain, mutta sitä ei ollut. Se on niin harvinainen luku kuitenkin tuo sitten, että sitä lähinnä saa sitten tuolta pro-kaupoista, mut joo, otetaas noin. Nämä tästä nyt ihan alkuun sivuun. Noin. Tehdään tohon työskentelytilaa. Ja sit mä hain teille ton standin, niin saadaan hyvä kuva siitä sitten, kun mä valmistelen tuota. Kohta palataan. No niin. Sitten ihmetelläänkin tässä vähän sen, että mites me saadaan tää vanha täältä pois. Tuotas, sen pitäisi ihan kääntämällä lähteä täältä, mutta kumpaan suuntaan se haluaa kääntyä, näin päin se haluaa kääntyä. Näin. Tääkin valo itse asiassa vielä toimii, mutta se vähän niinku värkkyy ja sillä lailla. Mut joo, kyllä tää joutaa lähtemään, nyt en mä sitä ikinä enää tuu mihinkään laittamaan. Ja nyt sitten kun me vaihdetaan tää lediksi, niin on äärimmäisen tärkeä myöskin, että tämä täällä vaihdetaan. Eli tää on nyt tavalliselle loisteputkelle tämä niin sanottu sytytin, niin, tai starteri, miksi tätä haluaa sanoa, niin tää täytyy ledeillä olla aina oma. Tuollainen, ja tässä Airamin valossa tai ledissä, niin pitäisi tulla tämmönen mukana. Mä nyt mielestäni tarkistin, että täällä sellainen on, mut jos ei oo, niin se on sit vähän kurjempi juttu. On täällä. Eli tässä on nyt sitten se, mikä lediin menee. Tässä lukeekin, että LED-tupeen. Kyllä, joo. Kytkästkään se nyt tonne ekaks kiinni. Miten mä saan sen sinne, ootas siis näin. Ja no. Onpas tää vähän, noin. Noni, se on siellä kiinni. Hyvä. Ja sitten otetaan tää ledi täältä pahveistaan pois. Pieni hetki. Jaa, täällä tulee kaikenlaista möhkälettä mukana, noin. Ledi. Siinä tulee jotain manuaaliakin mukana. Ja tuo. Ja tossa mainitaan 1800 lumenia. Ja sitten, että 18 wattin. Eli korvaat on 18 wattin tavallisen loisteputken, mutta joo, laitais. Ai niin, näissä on muuten nämä suohjat, totta. Nämä suohjat pitää muistaa ottaa pois. Ihan niin kuin on noissa loisteputkissakin, niin samanlaiset suojat näissä. Jes, ja nyt sit vain tämä kiinni. Tuolta se menis. Jäiköhän se tuoltakin sit kohta. Vai miten se sulla menee siellä? Noin, ja
Noin, ja sit se käännetään ylös. Jaha, täällä on tällaiset... Niin se ledinauha on tässä. Se on tässä, näin mä en tiedä näettekö te sitä, mutta tota... Se loistaa... Tällä asennolla, niin se loistaa tavallaan taaksepäin. Se voi... Mä en tiedä... Pystyks mä jotenkin... Päättää sen, että... Noin. Noin, nyt se jää tonne taakke. Noni, nyt se on oikein päin. Ja sit laitetaan päälle. Vähän aikaa se värisee siinä. Mutta jees, tää on ihan kiva. Nyt kun mä... Jaa, no. Se värisee siinä vähän aikaa. Sen ei kyllä pitäisi hirveesti siinä väristä, mutta se nyt värisee. Ja sit laitetaan tää kupu. Kupu tähän vielä, mä oon itse asiassa pessyt tän suihkussa, mä suihkutin tän. Tässä oli kaikkea rasvaa, mitä nyt tohon on tullut. Tälle ei kai ole väliä, miten päätään tässä mallissa tulee, jotenka... No tökätään se vain tonne. Noin. Ja hän on nyt sit siinä. Siinä on nyt valo. Mä kyllä tykkään, miksi se värisee. No niin, loppuhan se. Kyllä se sitten loppuu, kun se on vaan... Se on joo. Kun se tulee tarpeeksi lähelle, niin itse asiassa tää on tän kameran automatiikasta kiinni, eli mun pitää säätää se sieltä. Kun se nyt hakee tavallaan sitä, että mitä se korjaa, 50 vai 60 hertsiä, niin se korjaa. Yleensä se auttaa tämän kiinni, että sammutetaan näin. No nyt se ei. Joskus sekin auttaa, mutta niin kuin nähdään, niin tässä se ei sitten enää värise. Olen pahoillani tuosta äskeisestä värinästä, se on ilkeä juttu. No niin. Joo. Se on tosiaan, kun mä liikutan tätä näin, niin se yrittää korjata sitä. Sen pystyy korjata sitten tämän kameran asetuksista, että sitä automaatiikkaa ei tarvitse käyttää, niin se tietää sitten heti, että mitä se on korjaamassa. Joo. Nyt siellä on sitten ledi, ja kyllä se on kirkas. Siis se on hyvä, että se on kirkas, mutta ei tää hirveen luonnolliselta. Tai no en mä tiedä, kyllä tää itse asiassa näyttää aika tosi luonnolliselta tää väritys. Laitetaan tohon takanäyttöön kuva vielä. Niin tota mä pystyn sen tarkistaa vielä. Sori, että se nyt värisee teille, mutta kyllä se ihan näyttää niinku ihmisen käden väriseltä. Eli eiköhän tossa lihatkin näytä sitten lihalta, kun mä... Niitä tossa valmistelen. Pitää pestä tuo tietenkin ja muuta, mutta... Jes, hei, nyt meillä on siinä ledi. Ja tää on se mun kauas menevä toive, että mä saan tuohon ledin.